Kiinnikkeet. Ei, kyllä ne on kaikki samanlaisia. Hei. Laita Laita kaiuttimelle. Ja nyt sinä voit demonstroida asiakkaalle, eli terve. Eli miten meidän kiinnikkeet menee, ne ei todellakaan ole samanlaisia. Aivan. Eli otapa ihan semmonen kuvayhteys siihen, painapa siitä. Joo, videopuhelu. No niin, nyt asiakaskin näkee. Eli tämmöisessä tiilipeltikuvioitussa katossa, niin näillä yleisimmiten menee tänne pohjalle. Ja säkin varmaan siellä näet, että mihin se vesi, mistä se virtaa. No sehän virtaa vesi täällä niin kuin pohjalla ja muilla ne kiinnikkeet tulee kiinni tähän pohjaan ja siinä on yksi semmoinen tiiviste sen ruuvin ja katon välissä. Meillä ne tulee tänne. Eli hoksaatko? Eli nyt kun vettäkin vaikka sataa tuolta, niin sehän menee suoraan tänne pohjalle se vesi. Meillä nämä kiinnikkeet ei ole ikinä kosketuksessa veden kanssa. Aivan. No nehän pitää. Ihan suora kysymys, että teekö nyt kaupat? Samahan se on laittaa. Peukkua näyttää. Ihan mahtava homma. Hienoa!